Mirellahan viime viikolla esitteli, miten polkupyörä työnnetään autoon ja sitten ajetaan autolla, koska Mirella on niin laiska, että hän ei niinku aja pyörällä, vaan kuskailee niitä volkkareilla ympärinsä. Mutta nyt keskitytään sitten tähän, niinku, mikä pyörän kanssa oikeasti pitäisi tehdä. Eli nyt me katsotaan niinku, tätä niinku pyörää. Tässä on jotain erityistä. Kyllä, tämä on cyclocross-pyörä, tavallaan maantiepyörä, johon mahtuu leveämmät renkaat. Eli ympäri vuotissaan, jos silloin parempi pyörä. Et talvella mahtuu nastarenkaat ja kesällä pystyy laittamaan ihan maantierenkaat, eli silloin tämä käy ihan maantiepyörästä. Joo. Mistä tämä on tehty tämä pyörä sitten? Se on täys hiilikuitupyörä, eli tehty mahdollisimman jäykäs ja kevyys. Ja sen hiilikuitupyörän hyvä ominaisuus on siinä, että se myös vaimentaa tien epätasaisuudet verrattuna alumiini- tai teräsrunkoiseen pyörään. Ja kaikkein tärkein on se keveys. Pikkasen päälle 7 kiloa. Semmoinen niinku, no se on niinku mäyräkoira suunnilleen. Suunnilleen sen verran. Tää nyt ihan uusi hanska sitten. Kyllä. Miksi tää on tälleen? Hehe. Onks lämpimyyden takia? Kyllä, juuri näin. Tässä on hieno uutuus tähän talveen kaupunkipyöräilijälle. Lämmitettävä penkin suojus. Eli tämän laittaa ennen kuin lähtee fillaroimaan ihan mikroaaltouuniin, pitää siellä minuutin verran, niin sitten on penkki lämmin, kun tämän laittaa satulan päälle. Siis, eli tämä on siis, niin kuin, siis, eli siis, niin kuin, siis pyöriin laitettava siis takapuolen lämmitin grillipihdeillä savuavana höyryävänä mikrosta ja läimästään tuohon pyörään. Kyllä. No, pysyykö tämä sitten kaupan lämpimänä? Kyllä se pysyy, että kehostakin tulee sitä lämpöä tuohon satulaan, niin kyllä se koko sen matkan verran pysyy lämpöisenä. On siis sitten on, käsi on lämmin ja takapuoli on lämmin, niin sehän on kiva sitten. Mutta niin, mitenkäs, niin no, kyllähän tämä mahtuu päähänkin, jos sitä saa kiristettyä. Se on tyylikäs. Talvi tulee, oletko valmis?